Näin oikein hyvää iltaa on taas paikallisvartin aika. Tänään paikallisvartissa me puhumme veneistä. Tämähän Kokkolan seutuhan on tunnetusti tällaista veneiden tekoaluetta. Ja vaikka nyt veneiden teko tällä hetkellä onkin vähän niin kuin kaikki muukin raskasta, niin aina näitä innokkaita yrittäjiä ja veneenrakentajia löytyy. Yksi tällainen tulevaisuuteen uskova yrittäjä on toimitusjohtaja Osmo Roukala. Ja sinä edustat tällaista yritystä kuin Finnmarine Ltd. Yritys ei ole kovin vanha vielä. Milloin se on perustettu? Virallinen perustamispäivämäärä on ollut 1.2.90. Eli just vietettiin 3-vuotissynttäreitä. Näin. Kerropa ihan tämänhetkinen tilanne teidän yrityksessä. Paljonko sinulla on työntekijöitä ja mihin te niin kuin pyritte, mitä te teette? No, Finnmarine työllistää minun lisäksi 9 muuta työntekijää, eli meitä on 10 työntekijää ja 7-8 alihankkijaa, jotka on töissä periaatteessa meillä, mutta omana itsenäisenä yrittäjänä. Valmistaa vaan meille veneitä. Ja veneet, mitä te teette, niin niitä on? Meillä on 11 eri venemallia. Eli tarkoittaa sitä, että lähinnä ihan soutuveneistä ihan kunnon veneisiin, vai mikä on tämä skaala? No, ei valmisteta soutuveneitä, me emme näe siinä markkinarakoa, koska niitä valmistajia löytyy Suomesta ja tuolla on paljon tuontiveneitä. Mutta pienestä pulpettiveneistä tuonne 760 pitkään retkiveneeseen. Ja kun tuossa tavattiin matkamessuilla, niin ihan selvästi näytti siltä, että se on tämä pulpettivene, tällaiset pienet retkiveneet, ne taitaa olla tänä päivänä se, johon ainakin suomalainen veneteollisuus uskoo. Kyllä, nyt on kova puumi tuolla pulpettiveneessä, pienessä asuttavassa veneessä. Ja johtuen siitä, että ei tänä päivänä ihmiset investoi, kuitenkin ne haluaa olla vesillä, viettää vapaa-aikaa merellä, järvellä, kalastella, mutta ei investoi enää satoja tuhansia siihen. Kun sinä 3 vuotta, niin sen tiedän, että sinä tietysti ihan pienen ikäsi olet ollut venealalla, mutta 3 vuotta sitten, kun aloitit tämän oman yrityksen, niin minkälaiset tavoitteet sinulla oli silloin? No, tavoitteet oli tietenkin, olin semmoisessa firmassa, joka menestyi hyvin ja menestyi edelleenkin hyvin venealalla. Ja päätin sitten kokeilla omia siipiä, jota on tietenkin, ei se tullut hetken johdatteesta, vaan sitä on mietitty monta vuotta. Ja tietenkin aion olla, ainahan kun lähtee hyvästä firmasta niin pois ja on oppinut paljon siellä, niin haluaa myös olla itse menestyä ja yrittää olla vielä parempi. Se nyt aika näyttää sitten, ollaanko hyviä vai eikö olla, ja sen sanoo muut. Joo, niin kuitenkin lähtökohta oli, että pitää semmoinen pienenä, keskisuurina yrityksenä, että ei kasvattaa liian suureksi. Tämä sinun venemaailmasi on aika pitkälle sinun omaa suunnittelua. Kyllä. Periaatteessa suunnittelen kaikki itse, mutta mulla on hyvä apuna tämä Sundqvist Jörvall, joka on kuuluisa. Ainakin täällä Pohjanmaalla kaikki veneihmiset tuntee hänet ja hän on paljon apuna, mutta pääsuunnittelija olen kuitenkin itse. Kun katsoin sitä sinun venevalikoimaa messuilla, niin siinä oli, etten sanonut väärin, niin 5-6 erilaista mallia. Oliko enempikin? Kyllä siinä oli, että meillä oli jopa 5 uutuutta venettä messuilla. Niin. Eli todennäköisesti kukaan muu yrittäjä ei tuonut 93 venemessuille Helsinkiin näin monta uutta mallia kuin me. Lähinnä ne on kyllä pieniä pulpettiveneitä, mutta nyt täytyy tehdä niitä, mitä myydään. Kun katsoo sitä venettä, niin se on niin kuin, kun se on siinä valmiina, niin se on niin selvän ja hyvän näköinen tuote, mutta kuinka valtava työ on tehdä esimerkiksi uusi malli? Kyllä se on paljon työtä. Ja ei tässä kesällä aloitettiin näiden 5 veneen valmistusprojekti vetämään ja just viimeisiä lakkauksia tehtiin tuolla messuilla, että osa osista tuli vasta venemessuille, että ne valmistui just nippa nappa. Ja kyllä se on vaatinut paljon pitkiä työpäiviä ja täytyy sanoa, että meillä on sellaiset työntekijät, joille täytyy antaa 10 pistettä, että ne on kaikki tässä henkeen ja veren mukana ja
näiden ansiosta onnistuttiin tässä. Miten sinä hyväksyt jonkunlaisen uuden mallin? Mitkä tekijät vaikuttaa siihen, että okei, tämä otetaan tuotantoon? No, meillä on lähtökohta se, että kun mulla on jälleenmyyjät, jotka myy nämä veneet kuluttajille, me pidetään kerran vuodessa aina elokuun viimeinen viikonloppu semmoinen perinteiset meripäivät jossain päin Suomea, viimeksi täällä tankkarissa Kokkolassa. Siellä yhdessä funtsitaan ja päätetään, että mitä on seuraavan kauden myyntiveneet ja mitä voitaisiko me ruveta tekemään niitä. Ja tämä oli meidän yhteinen päätös ja sen jälkeen me aloitettiin heti valmistus näitä veneistä. Eli se ei ole yksistään mun mielenjohteista, että nyt tehdään tämmöinen vene, vaan se on kenttä, joka kertoo, että tämmöisiä pitää tehdä. Ja kenttä varmasti haistelee aika nopeasti sen, että esimerkiksi nyt sen, että vain tällaiset tietyn kokoiset veneet käy kaupaksi. Kyllä, koska he on koko ajan asiakkaisiin kuluttajiin yhteydessä päivittäin, tekevät sitä työtä, ne on erikoisliikkeitä kaikki. Ne on koko ajan tämän ajan hermoilla, ne tietää, mikä on, mitä kysytään. Sanoppa vielä, kuinka paljon tässä kaupantekohetkessä vaikuttaa sen veneen ulkonäkö tai sitten se, että kuinka se käyttäytyy esimerkiksi merellä? No kyllä, täytyy sanoa, että kyllä ykkönen on varmasti se, että se on meriolosuhteisiin soveltuva ja turvallinen, koska turvallisuus on kaiken ajan on. Mutta sitten tietenkin ulkonäkö on myös tänä päivänä erittäin tärkeä, varsinkin tuolla messuilla ja tämmöistä, että ehkä se, mä oon sitä puhunut aika paljonkin, että se on tämä meidän tuotekehittely koko Suomessa viimeisen kahden vuoden aikana ollut liiankin huimaava, että hyviä venemalleja jää makaamaan pihalle, muotit ja tämmöistä ei valmisteta, koska tuotekehittely on mennyt huimasti eteenpäin. Ei välttämättä näissä ominaisuuksissa, vaan tässä ulkonäössä. Joo, eli kun kerran löytää hyvän veneen pohjan, niin siinä ei sitten tarvitse suuria muutoksia sen pohjan kanssa tehdä. Ei, että se lähdetään sitten kehittämään, jos halutaan oikein jotain ihan pikkutarkkoja olla ja haetaan nopeuksia. Ja tietenkin kulutusta, polttoainekulutusta voidaan sillä pohjalla, se on erittäin tärkeää, että saadaan se kevyesti liikkumaan pienillä tehoilla. Niin sitä kehitetään koko ajan. Ja sinulla oli nämä veneet siellä näyttelyssä, niin oliko ne tällaisia energiaystävällisiä? Kyllä. Meillä on tämmöisen moottori maahantuojan, kenen kanssa me toimitaan, on Merkuru. Saadaan sieltä hirveästi apua, tämmöistä tekniikkaa, tutkamittauksia, polttoainekulutusmittareita. He on meillä täällä kesällä ja syksyllä ajamassa ja testaamassa meidän kanssa näitä veneitä. Ja se on erittäin tärkeä. Sinun veneen nimi, merkki on tällainen kuin Finnmaster. Kuinka hyvin se on käsite, kuinka hyvin se tunnetaan Suomessa tämä merkki? No, Suomessa se ruvetaan tuntemaan aika hyvin. Me on hyvin oltu esillänä pari-kolme vuotta näissä venealan erikoislehdissä. Mutta ulkomailla se on tietenkin semmoinen, että ei muuta kuin nimi viittaa siihen, että se on suomalainen. Kun mä katselin siinä messuilla sinua, niin sinun selvästi sun silmissä oli Saksan kartta koko ajan silmissä. Sinne taidat panostaa aika voimakkaasti. Sinne on panostettu nyt, sanotaan kesästä asti myös, joka on ollut erittäin tärkeä meille. Ja sinne on tehty todella töitä paljon ja tehdään edelleenkin ja ollaan saatu hyvää tulosta siellä. Ollaan tehty vientisopimuksia jo Ruotsin kanssa ja myös Belgian kanssa ja nyt on Saksa ja Hollanti ja Itävalta työn alla. Kuinka uskot, milloin sinne esimerkiksi teidän veneet löytää tiensä, kuinka kovan työn takana se on vielä ja milloin sä seuraavan kerran käyt näyttämässä omia veneitä siellä? No, meillä on kaikissa mahdollisissa näyttelyissä nyt tämän kevään aikana ympäri Eurooppaa nämä veneet, mutta me ratkaistiin tämä ongelma, että millä konsti me päästään sinne markkinoille helpommin, niin me muutettiin veneen nimi. Eli meidän ei tarvitse tuoda tätä venettä enää nimellä tunnetuksi, vaan se on semmoinen nimi kuin Spectrum, joka on maailmanlaajuinen veneen nimi, joka tulee periaatteessa Amerikasta. Ja se on tunnettu nimenä. Ja sitä markkinoi siellä paikalle maahantuoja. Minkälaisiin määriin uskot, että nyt kun olosuhteet Suomessa ovat hyvät vientiin, niin minkälaisiin määriin pyritte täällä maailmalla? Tarkoittaako se sitä, että teille näille 10 työntekijälle ja muutamalle alihankkijalle riittää töitä, vai uskotko, että pystyt vielä vaikka laajentamaan tätä yritystä? No, hyvin vähän on tarkoitus enää tästä laajentaa. Meillä on kehitetään enemmän näitä menetelmiä vielä, saadaan
tehokkuutta lisää siihen, että kyllä me sanotaan tämä 10 hengen, se siinä tulee säilymään hyvin pitkälle, jos lisätään alihankkijoita. Ja ne on taas siinä se hyvä puoli, että voi olla, että syksyllä on hiljaisempaa, niin en tiedä pystytäänkö työllistämään. He tekee myös muille töitä, että joillakin voi olla ihan eri alakin. Joo, niin näin me pystymme kuluja peittämään. Saatko sinä Saksasta tai Keski-Euroopasta paremman hinnan kuin suomalaiselta? Kyllä se on parempaa kauppaa. Eli sinne jo senkin takia kannattaa pyrkiä? Kyllä, että sinne kannattaa pyrkiä ehdottomasti. Miten näet sen, että myös täällä Suomessa tämä kilpailu juuri tämän kokoisista veneistä käydään ehkä tiukimpana tällä hetkellä? Onko siellä kilpailua sitten suomalaisten veneiden kesken tällä maailmalla? No ei maailmalla niin paljon, koska sinne on hyvin vähän vasta suomalaisia venefirmoja lähtenyt, mutta täällä kotimaassa kisa on kova ja sanoisin näin, että ne pärjää, nämä työmenetelmät ratkaisee erittäin paljon tässä pienvenevalmistuksessa. Ja meillä on nykyaikaiset ruiskumenetelmät, eli työtunteja per pieni pulpettivene, niin siitä ei monta saa olla. Ja jos puhutaan perinteinen vanha käsilaminointimenetelmä, se on tuplaten enemmän vievä aikaa. Ja se ei kestä tätä. Sanoppi ihan noin arvio siitä, tai tiedätkin sen, että mitä tällainen pulpettivene, mitä siinä saisi olla työtunteja, että se on? No tuommoinen 4,5-5-metrinen vene, mitä meilläkin on monta, on 20-25 tuntia, niin se pitää olla pihalla paketissa. Ihan totta, se on aikamoinen vauhti päällä. Se on pakko olla. Joo, entäs sitten vielä niin kuin vähän firman suuruudesta kertoo se, että kuinka paljon teillä on esimerkiksi tänä vuonna tavoite tehdä veneitä? Kappalettain noin 700 venettä. Että aikamoinen määrä. Kyllä se on. Että onko tämä markkinointikin sitten niin kuin sun harteilla? Kyllä, ja mulla on yhtiökumppani Jarmo Kinnunen, joka toimii erittäin paljon myös tässä vientikaupassa, ja lähinnä Ruotsi. Ja sitten sun henkilökohtainen arvio vielä siitä, että kuinka tällainen suomalainen veneteollisuus nyt tänään ja muutamana seuraavana vuotena pärjää ja kehittyy? No, kyllä se nähtiin jo Helsingin messuilla 93, että karsinta on ollut aika raju edellisvuoteen ja uskon, että vielä seuraavana vuonna 94 messuilla on vielä rajumpi. Eli pieniä venevalmistajia tulee tippumaan pois. Eli nyt on todella panostettava laatuun, vientiin ja monen asiaan, että selviää sinne odotettavaan nousuun sitten. Se on totta, että nyt niin sanotut, jotka on tehnyt huonoa laatua, ei välttämättä huonoa, mutta vähän heikompaa, ne on karsittu ehdottomasti pois nyt. Nyt täytyy panostaa kaikkien laatuun. Ja se on kohta yksi. Näin, kiitoksia. Kiitoksia.